Samersille. Täällä Puukomatosillalta aluksen ristylisäntäjä saaristopas Seppo Sävylä. Muutama sana itse laivastamme. MS-tamertti on avomeri katsastettu. Liittyen meillä tilastuslauta. Niitä on vielä ahterissa ja tässä komentosillan yläpuolella ja keulan päällä. Mitä siinä oli, siinä kun 30 senttiä vettä oli. Se oli kuivunut. Siellä kuivunut leväsiassa oli tämmöinen. Täällä on mukana meidän nuori rassikka. Muistan hänet siitä syystä. Hänellä oli uudet jalkapallokengät. Nappula tossa. Äiti oli ostanut syntteri lähes. Ja totta kai semmoinen 6-vuotias rassikka potkii aivan kaikkea, mitä eteen löytyy. Pulloja, purnukoita. Tossa vaan kivan näköinen pieni lödöpurkki. Hän lataa kunnossa oikein suomalaisen Kaitsun Baamanin banaanipotkun siihen. Vähän varmasti pidiksi, mitä ei tapahtunut, mutta pari vanhempaa herraa, jotka oli tämän mun selostuksen kuullut, tuli hälyttämään. Se oli ryssän varsinkäsi kraati rähdeosa siinä. Venäjästä pudonnut, kun hän on kesken taistelun luomassa heittovartta kiinni. Ja me olisi sitten toukokuun lopussa. Eli vuonna 2010. Tässä on ollut kaksi kovaakin talvea nyt tiedetty. Auno hotelli nykyään. Tänäkin vuonna siellä on ollut yli kuukauden lintuokatsoksi tammikuslehtiä. Niin, tämä tuli tähän kuntoon 70 vuotta sitten tismalleen. Tässä on aitoa Bengtsari Maakan ranskalaista käsihoittua kristallia vuodelta 1906. Menette sinne ylös käymään torniin, kävelette ne 274 porrosta kaikkinensa. Ja pystytte hahmottamaan, mistä tämä on. Tämä alkuperäinen linssi, mistä tämä on pala, painoi 3000 kiloa. Valmistaja Barbier Benatet Turenne osoitteessa Rue Curial 82 Pariisissa. Jos ajatellaan, että tuon määrätyksen duunattiin silloin 06, ei muuten nousisi tänä päivänä enää 9 kuukaudessa. Veteraani vielä sanoo pilkkaa ottaessa. Työkalut ja näitä ehkä vielä vinteillä on. Mäkin olen veteraanita ostanut täällä. Hänkin näytti tuossa alkuperäisessä kuvissa. Mitä ne siellä oikein?
hienosti kaipa Svenska pärjää hienosti koko ajan penkkana. Hei, tervetuloa.